niin hyvää aamua teille jälleen kerran ja tervetuloa tähän aamutilaisuuteen ja toivottavasti jaksatte hyvin ja on jollakin tavalla ainakin tunnemaailman pohjalla ja tuntuu, että helpottaa, kun ne on luvassa, että niin vähän enemmän saisi liikkua tai tavata vähän enemmän ihmisiä. Mutta joka tapauksessa, niin mikä on varmaa, niin oli meidän tilanteet mikä tahansa, niin Herra on sama ja hän ei ole rajoitettu minkään asteen lukitsemiseen ja suljettuihin oviin meidän tilanteisiin, vaan hän on aina läsnä ja haluaa siunata ja kohdata meitä, että niin toivotaan ja rukoillaan, että tämä yhteinen hetkemme taas tämän netin välityksellä koituisi meille rohkaisuksi ja siunaukseksi ja ihan sanan niin äärellä kun olemme, niin rakennukseksi ja opetukseksi. Ja ihan tähän tilaisuuden alkuun, niin otetaan pari laulua yhdessä. Jorma Kemppi tulee laulamaan ne meille ja meidän kanssamme. Ensimmäiseksi numero 66, nimi Jeesus on Kalliolinna. Ja toiseksi 431, siipeinsä suojassa turvattu ole. Siipensä suojassa turvattu olen, öisetkään myrskyt ei haitata voi. Herra mun omaksi lapseksan otti, autuaan letonsa minulle soi. Turvattu tie kotiin vie, siunatut siivet. Vaan näin näinä mä saan huoleni Herralle heittää. Siipensä suojassa sieluni saapi iloita keskellä murheitani.
Maailman meno on turha ja tyhjä, olla kun saan luoda Jumalani. Turvattu tie kotiin vie, siunatut siivet kun teitä. Luottaen vaan näin aina mä saan, huoleni Herralle heitä. Siipensä suojassa kohta jo joutuu, iloni iäinen taivaassa. Siunaus suoja on siipensä alla, taivas jo alkanut on päällä maan. Turvattu tie kotiin vie, siunatut siivet mun teitä. Luottaen vaan näin aina mä saan, huoleni. Rukoillaan tähän seuraavaksi. Pyydetään Herran siunausta vielä tähän jatkoksi. Rakas taivaan Isä, me kiitämme, että sinä olet todellisuus, sinä olet muuttumaton, sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Sinä olet aina Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Sinun sanasi on niin ja aamen. Ja Herra, ne lupauksesi pitävät paikkana tänäkin päivänä. Ja Herra, kiitos, sinä siunaat jokaista kuulijaa. Herra, ja autat eri tilanteissa, missä olemme, ja siunaat tämän muutaman ajatuksen, minkä minä haluan sanastasi myöskin jakaa. Jeesuksen nimessä tätä anon. Aamen. Aamen. Mä haluan semmoisesta asiasta puhua ja mainita muutaman ajatuksen, mikä alkoi minua puhuttelemaan. Ja minusta se käypi ihan tietysti joka hetkeen tahansa, mutta niin näin tämmöisen aikaan, mitä me ollaan nyt läpi käyty. Ja se ajatus, minkä mä otan alkuun, niin löytyy, kun Jeesus muun muassa Matteuksen evankeliumin 13. luvussa niin kertoo vertauksen kylväjästä. Ja siitä, kuinka kylväjä lähti kylvämään ja 4 eri maaperään putosi ne siemenet. Muutamat putosi tien oheen ja linnut tulivat ja söivät ne. Tämä on jae 5. Toiset putosivat kallioperälle, jossa niillä ei ollut paljon maata, ja ne nousivat kohta oraalle, kun niillä ei ollut syvää maata. Mutta auringon noustua ne paahtuivat, ja kun niillä ei ollut juurta, niin ne kuivettuivat. Toiset taas putosivat orjan tappuroihin, ja orjan tappurat nousivat ja tukahduttivat ne. Ja toiset putosivat hyvään maahan ja antoi sadon, mikä 100, mikä 60, mikä 30 jyvää, ja sitten Jeesus sanoi, jolloin korvat, se kuulkoon. Ja tämä ajatus, mikä tästä niin todella tuli minulle ja alkoi puhuttelemaan, niin on, että juurtuminen Kristukseen. Ja kun ei ollut paljon maata ja pintapuolinen, niin sanottiin, että kun tuli koetus, kun Jeesus sitä myöhemmin selittää siellä, niin hän sanoo tällä tavalla, jakeessa 20,
21, 13 lukua Matteuksen evankeliumia, mikä kallioperälle kylvettiin, on se, joka kuulee sanan ja heti ottaa sen vastaan ilolla vielä, mutta hänellä ei ole juurta itsessään, vaan hän kestää ainoastaan jonkun aikaa, ja kun tulee ahdistus tai vaino sanan tähden, niin hän heti lankeaa pois tai kuivettuu, eikä koskaan kanna minkäänlaista hedelmää. Ei ollut juurta. Ja jokainen me tiedämme, ja erikoisesti ne, jotka tykkäävät puutarhahommia tehdä, ja vaikka mun isäni oli puutarhuri, niin minulle se ei iskostunut millään tavalla, niin kuin joskus olen sanonut, että niin sen verran minä tiedän siitä, että niin kukat ovat nättiä, kun ne ovat eläviä ja kun ne kuolee, ne pitää laittaa sitten rapispinniin. Niistä ei ole mitään hyötyä, jos jotkut vielä kuivattavat niitä. Mutta ne, jotka tietävät ja ymmärtävät tätä asiaa, niin minä siis ihan muilta viisaammilta luvin sen, minkä takia täytyy olla juuri niin kasvissa tai puussa. Ja 4 eri asiaa oli mainittu siitä, että se kerää tai imee veden ja ravinnon. Toinen kohta oli, että se ankkuroi kasvin maahan ja tukee sen. Juurilla on kyky tai ne varastoivat ruuan ja ravinnon, ja sitten 4. vielä ne kuljettavat ja siirtää sitten tämän mineraalit ja veden niin siihen kasviin. Ja nyt kun minä mietin tätä asiaa, että niin millä tavalla sitten minä voisin juurtua, mistä on kysymys, kun minä kuulen sanan omalla kohdallani ja tuntuu, että sitä on kuunneltu koko elämän ajan ja itse yrittänyt lukea, niin onko se löytänyt syvyyttä minussa, onko se löytänyt ja kasvattanut juurta niin, että niin se ankkuroi, se tukee, minä löydän ravinnon siitä ja se pitää minut elävänä jopa niin kuivanakin aikana. Ja samaisesta asiasta mä haluan vielä lukea, niin Paavali kirjoittaa siellä kolossalaiskirjeessä, niin 2. luvussa ja jakeet 6 ja 7 minä voin lukea, kolossalaiskirje luku 2 ja jakeet 6 ja 7. Niin kuin te siis olette omaksenne ottaneet Kristuksen Jeesuksen Herran, niin vaeltakaa hänessä, juurtuneina häneen ja hänessä rakentuen ja uskossa vahvistuen, niin kuin teille on opetettu, ja olkoon teidän kiitoksenne ylitse vuotavainen, juurtua Kristukseen. Ja minä itselleni niin kun yritin niitä poimia ajatuksia ja mietteitä, että niin millä tavalla minä voisin juurtua Kristukseen. Ja ihan ensimmäisenä ja minusta tärkeänä asiana minä laitoin tänne Jumalan sana, koska Raamattu puhuu hyvinkin paljon ja eri muodoissa siitä, ja me kaikki tiedämme senkin kohdan, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan Jumalan sanasta. Jeesus sanoo siellä vuorisaarnassaan, että joka kuulee nämä minun sanani ja elää ja toimii niiden mukaisesti, niin on verrattava viisaaseen ihmiseen ja rakentajaan, joka huoneensa kalliolle rakenti. Ja toinen kohta sanoi, että kaivoi syvään, siis se perustus oli siellä laskettu,
Ja kun tuli koettelemukset, kun tuli myrskyt, kun tuli rankkasateet, kun tuli virrat ja tulvat sitä huonetta kohti, niin se pysyi pystyssä, se ei hajonnut eikä mennyt virran mukana. Eli Jumalan sanan siihen meidän elämämme niin kuin perustana ja sen mukaisesti eläminen on minun mielestä myöskin sama kuin meidän juurtuminen Kristukseen, koska hän on Jumalan sana. Psalmi 119, voin itse sitä tutkia, puhuu hyvinkin paljolti eri muodoissa Jumalan sanasta, jalkaimme lamppu, kuinka nuorukainen voi pitää tiensä puhtaana on noudattamalla Jumalan sanaa. Se on meidän ilon lähteemme, se on meidän perustuksemme monessakin mielessä. Rakkaus Kristukseen mitataan sillä, Johanneksen evankeliumissa kirjoittaa siellä, että niin Jeesus puhuu, että niin millä tavalla, jos te rakastatte minua, niin te pidätte minun käskyni ja minun sanani pysyvät teissä. Ja tähän samaiseen yhteyteen myöskin, niin, mikä minua monta kertaa niin on puhuttanut ja innoittanut, on psalmi 1. Esimerkiksi kun siellä puhutaan, että niin autua se ihminen tai mies, joka ei vaella jumalattoman neuvossa, eikä astu syntisten teitä, eikä istu, missä pilkkaajat istuvat, vaan hän rakastaa Herran lakia, Jumalan sanaa, oikein mietiskelee sitä päivät ja yöt, niin tällainen ihminen on kuin puu, joka on istutettu vesipuroin tykönä. Toisin sanoen, sen siellä on juuristo, joka saapii ravinnon, joka varastoi sen, ja tällainen ihminen, tällainen puu ei koskaan lakastu, vaan se aina kantaa hedelmän ajallansa. Ja minä uskoisin näin, että näinä aikoina, mitä me nytkin olemme eläneet ja aika paljolti joutuneet olemaan poissa toinen toistemme luota ja olemaan yksikseenkin, niin minä niin kuin ajatellut itsekseni, niin tämä on ollut hyvä mahdollisuus oikein juurtua Kristukseen, oikein, että hänen sanansa oikein saisi käydä elämään ja antaa meille ravinnon, antaa meille sen ankkurin, minkä me tarvitsemme elämämme joka tilanteessa, koska minusta johonkinhan me joutuu turvaamaan, ja millä tavalla on paras tapa turvata Jumalaa, kun ottaa hänen lupauksistansa kiinni ja uskoa siihen, että niin jos kerran näin Jumala sanoo, niin ei hän voi itsensä kieltää, ja hänen sanansa on aina totuus. Myöskin tänä aikana niin rukouselämä ja oikein kaipaus niin täyttyä pyhällä hengellä ja hänen voimallansa jatkuvasti, koska minusta se on siis jatkuvaa, mikä meidän elämämme kohdalla on. Se on elävää ja olla hengellinen ja kasvaa, niin minun mielestäni se olisi niin kuin elämäntyyli ja tapa, eikä vain, että kun nyt on tämä vaikeus ja nyt ollaan hengellisiä, sitten kun helpottaa, sitä ei välitetä, vaan päinvastoin paisto tai sato, niin me aina eletään sitten Jeesukselle. Ja koska mun isä niin puutarhurina, niin muistan hänen sanoneen ja neuvoneen, että niin, kun eri vuoden aikoja on, ja esimerkiksi niin kuin hedelmäpuukin, niin semmoisilla alueilla, missä on talve ja on syksy ja on kevättä ja kesää, ja ne vielä niin kuin runsaammin ja ne erot me näemme, niin talviaikanahan hedelmäpuu on hyvin paljaan näköinen. Siinä ei ole lehtiä, siinä ei ole kukkia, siinä ei ole hedelmää, ja
sitä en käy väittämään, että mihin aikaan vuodesta niin meillä puutarhuri tulee ja napsii oksia ja vähän niin karsii sitä ja ylimääräistä kaikkea tämmöistä pois siitä. Niin mun isä aina sanoi, että niin se on hyvin tärkeä tämmöinen aika niin hedelmäpuulle, koska kaikki energia, kaikki mitä se saapi, niin se voimavara niin menee juuriin ja juuristo vahvistuu ja painuu syvemmälle ja tulee vielä ankkurempi olo, kun sanotaan tämmöistä kuvakieltä ja sinne maaperään, että niin seuraavana keväänä, seuraavan sitten kun tulee hedelmän aika, niin se kantaisi vielä runsaamman hedelmän. Ja meillä joskus, niin kun on näitä niin sanottua kuivaa aikaa ja tuntuu, että niin ei tässä paljon kukkaa eikä lehteä eikä hedelmää mitään, niin siltikin pidetään usko Jumalaa. Ei anneta periksi, vaan juurrutaan häneen. Koska Jumala haluaa meitä vahvistaa myöskin näinä aikoina, eikä suinkaan tarkoita, että Jumala olisi jollakin tavalla hyljännyt meidän. Ja vielä haluan sitten sanoa lisäksi, että niin hebrealaiskirje 13. luku, niin kun puhutaan tästä vahvistuksesta ja juurten voimakkaammaksi tuloksi, minä täytyy ottaa vettä tässä välillä. Niin 13. luku hebrealaiskirjettä ja 9. jae, niin sanotaan, on hyvä, että sydän saa vahvistusta niin armosta. Ja minusta se on niin hieno asia, että me saamme oikein kaiken tämän keskellä, kun me juurrumme Kristukseen ja saamme aivan kuin ilmestyksen tavoin päästä ymmärtämään hänen rakkautta, hänen huolenpitoa. Hän ei hylkää eikä jätä, niin oikein kokea hänen armonsa syleilyn ja saada vahvistusta siitä, että Jumala on sinulle ja minulle armollinen. Hän ei vaikka vuoret ja kukkulat ja järkkyisiä, niin kuin Jesaja kirjoittaa siellä, mutta hänen armonsa ei meistä väisty. Että niin samalla turvallisella mielellä oikein saada vahvistusta tästä, kun kaiken keskellä, että niin hänen armonsa vahvistaa minua. Ja vielä haluan tästä juurtumisesta, kun puhetta, niin yksi asia tähän niin loppuun, niin sanoa sellaisen asian, mistä Paavali kirjoittaa Efesolaiskirjeessä, kun hän siellä kiittää ja muistelee efesolaisia rukouksissa, niin hän sanoo tällaisen asian, kun hän oikein notkistaa polvensa siellä Jumalan edessä, niin luku 3 Efesolaiskirjettä, minä luen jakeesta 14 ihan luvun loppuun. Sen tähden minä notkistan polveni isäni edessä, josta kaikki, millä isä on taivaissa ja maan päällä, saa nimensä, että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolessa voimassa vahvistua hänen henkensä kautta ja Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissänne. Niin, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja mikä pituus ja korkeus ja syvyys on. Ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä, että täyteen Jumalan kaikkia täyteyttä. Mutta hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa, Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja minä oikein toivon ja rukoilen itselleni ja sinulle, että niin myös saataisiin oikein juurtua Kristukseen, vahvistua hänessä, päästä ymmärtämään hänen rakkauden suuruus, päästä vahvistumaan hänen armonsa
suuruudesta meitä kohtaan. Että niin pitäydytään Jumalan sanaan ja ruokitaan itseämme sillä, rukoillaan ja täytytään hengellä ja muistetaan toinen toisiamme rukouksissa, muistetaan lähetystyötä, hallitusta ja näin me teemme yleistä sitten pappeutta myöskin ne eri puolilla. Ja sitten kun yhdessä saamme tavata ja toivottavasti ei enää niin hirveän kauan menisi siihen, niin sitten saamme oikein pitää ison kiitoskokouksen ja niin kuin rakentua oikein vielä yhteisestä uskosta. Että niin rukoillaan tähän ja siunausta teille ja voimia ja terveyttä teille sinne eri tilanteisiin ja heitä murheisi. Herran huomaan, hän pitää sinusta huolen ja ymmärtää sinua ja auttaa sinua kaikessa. Herra, kiitos siitä, että me saamme näin oikein syödä sinun sanasi ja rakastua sinuun ja sinun sanasi oikein päivät ja yöt, Herra, oikein mietiskellä sitä ja näin päästä juurtumaan sinuun. Herra, ja kun tulee talvihetkeä tai kuivuutta tai vaikeutta ja tuntuu, että ei tässä nyt paljon oikein mitään niin tapahdukaan, niin saamme olla varmoja siitä, että me olemme sinuun juurtuneet. Me voimme siltikin vahvistua ja vielä syvemmälle, Herra, juurtua sinuun ja kokea sinun rakkauden suuruuden, päästä ymmärtämään sitä. Herra, kokea armosi oikein syleilyn ja sydän saada vahvistusta siitäkin. Ja kiitos, Herra, siitä, että sinä huolehdit ja pidät jokaisesta huolta. Sinä oikein annat läsnäolollasi virvoittaa ja haluat jokaista, koska jos on ahdistustakin, Raamattu sanoo, sinä olet läsnä, kun on ahdistusta. Kiitos, Herrat, sinä siunaat ja varjelet. Sinä valaiset kasvosi ja olet armollinen. Sinä käännät kasvosi meidän puoleemme ja annat meille sinun rauhasi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aamen. Siunausta teille runsaasti ja Herra teitä väkevästi. Auttakoon ja pidetään yhteyttä. Jos mitä on ja tulee, niin lähetä viestiä tai soita jollekin. Älä jää yksin taisteluun asioittesi kanssa ja näin me kannamme toinen toistemme kuormia. Otetaan tähän loppuun vielä laulu. 606 päivä on tuleva, voiton päivä valtava. Ystävät, tämä lyhyt hetken kestävä ahdistus, päivä koittaa, kaikki ohi ja me saamme olla iäti hänen kanssaan Jumalan paratiisissa. Siunausta teille. Silloin taas sun kasvoihin.